Olemme tulleet tänne Marian kahvilaan, joka on tällä päivämäärällä, aika lähellä tällä päivämäärällä ollut tässä Kontula-Austerilla 10 vuotta. Ja täällä meille kertoo terveisiä Aila. Hei vaan. Hei. 10 vuotta on mennyt. Kyllä. Kun siivillä. Aivan. Ja tosiaan nyt kysyn tällaista Radio Kontulan katselijoille ja kuuntelijoille, että tänne suunnitellaan aikamoisia laajennuksia tänne Osterialueelle. Että mitä sä oot niistä mieltä? No, kyllä ne varmaan tietysti ainakin ehkä osittain on ainakin tarpeellisiakin, koska tämä on 60-luvulla tämä rakennettu. Ja sen ajan sitten, niin kun, siitä kun ajattelee, niin kyllähän sitä edistystä täytyy olla. Aivan. Onko sulla jotain, mitä sä itse toivoisit, että tänne tulisi lisää? No esimerkiksi mitä mä olen kuullut mun asiakkaiden, esimerkiksi suutaria. Ja tällaisia jotain muita liikkeitä, että kun kaikki mitä ne yleensä pitää ihmisten asioita, niin se on mehtävästi Itäkeskuksessa. Aivan. Siinä mielessä. Hyvä. Kiitämme näistä ja toivotamme loistavaa seuraavaa 10 vuotta. Joo. Kiitoksia paljon. Kontulan Nostarilta löysimme 20 vuotta Kontulassa viihtyneen Pentti Vepsä. Pentti Vepsän. Ja Pentiltä nyt kysytään, että täällä suunnitellaan valtavia laajennuksia tähän Ostarin ympäristöön. Mitä sä oot niistä mieltä? Kuule, kyllä tää kaipaa kehittämistä. Tämähän on jo aika ikääntynyt ja käynyt tavallaan pienessä, kun ajatellaan siitä, että ei pelkästään Kontulaa, vaan ympäröivääkin aluetta. Tässä on joku 35 000 asukasta tämän vaikutusalueella. Ja vaikka nyt Myllypuroa suunnitellaan uutta Ostaria, niin kyllä tää todellakin on tervetullut tää. Aina se hotellihanke, mikä on suunnitteilla tuossa, niin kuka lähtee tänne lomalle? Sellaista extreme-lomailua. No, tässä on hirveä siis, ylitarjonta jo olemassa. Että mitä sä itse kokisit, että tänne tarvitsisi tuoda lisää? No, viikonloppuun niin saisi joku vartija kävellä lisää. Niin. Se on oikeastaan ainoa, koska jano täällä ei kuole. Niin, eikö varmaan. Tässä on 15, mistä saa keskiolutta ja 10, mistä saa teräviä. Mm. Ja sen viikonloppuisiin näin perjantaina lauantaina juhlamaan. Mm. Aika selvästi. Ei ole muunakin juttua. Mutta ei niitä nyt nykyään. Ne on noissa omissa sen kukkilla edessä tupakilla. Ja mesu ovat siinä, mutta ei ne häiritä jos näistä. En mä oon kokenut yhtään kertaa uhkaavasti tilannetta. Mm. Tässä vaikka on joskus tultu töistäkin tuolla aikana, kun tuli puolen yön jälkeen kotiin. Niin kyllä rauhassa saa kävellä tämän läpi. Mm. Että silloin aikoinaan, niin kun sanottiin, että Kontula oli, täällähän oli puukotuksia paljon. Mutta se on mielenkiintoinen, että kaikki tuon Kontula on tuolla puolella, kirkon puolella. Aivan. Ei tällä puolella ole ollut koskaan niin rauhoitunut. Mm. Nyt saat vielä sanoa terveisiä päättäjille ihan vapaasti. Voi, mitähän mä tuossa näin sanoo. Tässä on nyt vaikea mennä nyt kommentoimaan, koska tässä on ollut asiakastilaisuuksia. Ootko itse osallistunut? Olen pari kertaa ollut. Joo. Kyllä, jos on puhuttu justiin näistä tämän alueen kehittämisestä ja kaikista näistä, niin en mä nyt osaa oikeastaan moittia. Et suunnitelmat on, ja justiin sä luin tämän vartissa, oli pitkä artikkeli tästä, kuinka tämä tullaan kehittämään ja uudistamaan tätä. Ja minusta se on hyvää suuntaan sillä tavalla menossa. Niin, että sä lähetät sitten kukkia nyt tästä. Kyllä lähetän kukkia, mutta en edes piikkäitä ruusuja, vaan siis on pehmeät piikit. Kyllä he on niinku, ymmärtääkseni ne tekevät aika paljon, koska tää on tää jollain tavalla muodostunut tän Itä-Helsingin tämmöisessä niinku keskukseksi, tää Kontula. Mm. Täällähän ne pitää niitä festareitakin. Tuossa oli upeita tapahtumia ollut tässä Kostarilla. Niin Helsingin päivänäkin oli todella upeat musiikit ja kaikki tämmöistä, että ihmisiä, ihana paikka, mutta tämä uusi symppi, mikä tuossa on avattu. Aivan loistava. No niin, tässä menee runsaasti terveisiä. Kyllä, ja toivon, että tässä symppi saa jatkaa. Sehän on jollain koeajalla kuulemma, että mutta väkimäärä on niin paljon lisääntynyt, että parhaana päivänä on 4,5 ihmistä käynyt siellä. Ja tarpeeseen tuli. Se tuli todella tarpeeseen. Mm-hmm. Ja ihana paikka. Henkilökunta aivan uskomattoman loistavaa siinä. Hienosti meni terveiset perille. Kiitos. Kontulan Nostarilta löysimme Sannan, joka on asunut Kontula-kivikkoalueella useita vuosia. Mitä sä oot, Sanna, mieltä näistä Kontulan Ostarin laajennussuunnitelmista? No, mä en niistä hirveästi ole vielä kuullut, mutta jotain mä oon kuullut, että hotellia on kaavailtu ja mä en tiedä, oliko jotain asuntoja rakennetaan lisää. Niin
kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että en mä usko, että Kontula nyt että kannattaisi mitään hotellia. Että onko täällä semmosia ihmisiä, että ne nyt lähtis Kontulaan sitten hotelliin. Että kyllä mä sanon, että täällä enemmän joku tämmönen... Täällä näitä asunnottomia, niin varmaan joku majatalo tai tämmöinen kannattaisi. Että en mä usko, että kontulalaisilla on rahaa mihinkään hotelleihin. Mitä sä haluaisit tänne Kontula-alueelle lisää? Jos saisit toivoa ihan mitä vaan. Mitä vaan? Baareihan täällä on ihan älyttömästi. Lapsille voisi olla joku vaikka. No leffateatteri. Leffateatteri olisi kiva. Ja tässä nyt lapsille voisi olla jotain... No kaipaat sä naisena vaatekauppoja? Joo, kyllä. Ei kun, joo. Harmittaa aina, kun tarvitsee just jotain sukkahousua tai sukkia tai tämmösiä, niin lähtee itiksi asti niitä hakee. Joo, totta. Tässä oli muutama kenkäkauppa, nekin on lähtenyt ja sitten oli tossa toi Seppälä. Eihän täällä ole enää mitään, mistä saisi tämmösiä nopeasti jotain teepaitaa tai... Joo, kyllä, vaateliikkeet. Ainakin yksi. Okei. Joo. Selvä. Kiitämme haastattelusta. Hauskaa päivän jatkoa. Kiitos. Ja nyt siis kysymme, mitä sä haluaisit enemmän tänne Kontulan Ostarin alueelle? Eli jotain muuta kuin pizzeet ja pubit. Tää ei tarvi muitakin niinku liiketiloja kuin vaan pubeja ja pizzeet. Tässä ei mitään muuta kuin vaan pizza ja pubit. Joka nurkassa. Kyllä mä etsin näitä erikoisia kaupoihin tänne kyllä mahtuisia. Ei vaan pelkä pubeja. Eikä pizzeet. Olen samaa mieltä. Kyllä. Kiitos. Paikat varmaan on joka nurkassa, mutta ne kohdassa on liikaa. Tää pari vuotta aika tuli ihan liikaa kyllä. Sä totta. Nyt kun suunnitellaan tähän Ostarin alueelle isoja laajennuksia, tännehän tulee lisää asuintilaa, lisää liiketilaa, niin mitäs, ootko niistä kuullut? Olen. Joo, sitten rakentaa niin tämän vuoden. Eikö se tämän vuoden lopussa, sitten alkaa jo työtä? Ainakin niin ne sanoo. Onko se hyvä asia sun mielestä? Totta kai. Ainakin on lisää niin kuin, muita yrityksiä, ihan niin kuin, vähän enempää kuin vaan sama vanhoa, että ne vähän lisääntyy niin sinne uusia. Totta kai se tuo niin kaikenlaisia uutta aina. Ei se niinku positiivinen juttu. Aivan. Tänne muuta lisää. Hyvä, selvä. Kiitti. Ole hyvä.